Kyllä, ja tervetuloa meikäisen Tasku Amazoni-kanavalle. Tänään on mun laskujen mukaan keskiviikko. Kuten näkyy, niin ruokatauko. Ja mulla on tässä nyt eväänä tämmöstä eilistä kanasalaattia, jollekka itse asiassa meinas käydä köpelösti, koska meidän otsokisusta on tullut vähän rosmo. Niin otsokisu oli sitten eilen niin meidän salaattikipolla syömässä kanoja, kun me oltiin parvekkeella, että oltiin yritetty laittaa siis kelun päälle siihen. Tai semmonen, miksikä sitä sanotaan, semmonen suihkullakin näköinen semmonen pussi, missä kuminauha. Siis anyway, meillä oli semmonen pussukka siinä kipon päällä ja no sehän oli mennyt siinä siitä huolimatta kana tuoksun perässä ja en tiedä paljon se oli syönyt, mutta kuitenkin se oli syönyt sitten tätä samasta kanaa täältä. Semmonen köpely homma kävi. Mutta joo, mulla on tässä nyt tunnin verran aikaa. Saatiin hyvissä ajoin asiakkaan tukka valmiiksi. Ja mä tässä nyt oon sitten katsellut YouTube-videoita ja vähän selvitellyt, että mitenkä tämmönen live-striimaus nyt sitten kenties tapahtuu. Elikkä mähän lupasin teille, että kun 500 tilaajaa on täynnä, oikein paljon ihanaa, yritän saada sydäntä yhdellä kädellä tehtyä, niin oikein paljon kiitoksia, kun olette tilanneet mun kanavaa ja otat toki Tasku Amazonin tiloksen, ellei tosta vielä tehnyt, niin keksitään sitten 1000 tilaajan paikkeilla jotain jännää. Tosin mä taisin luvata jo, että mä ajan tukkani kokonaan pois siinä vaiheessa, kun 1000 tilaajaa on täynnä. Ei muuta kuin tilakkaa kanavaa, niin mä pääsen karvoistani eroon. Mutta asiaan. Joo, toi live-striimaus. Mä en tiennyt, että se on itse asiassa vähän hankalampi homma. Tai siis en tiedä, onko se hankala vai ei, miten se toimii. Että minkälaista ohjelmistoa pitää olla ja mitä muuta. Kun tietääkseni tällä Osmollakin pystyy tekemään siis live-striimin suoraan. Mutta en ole ihan varma, että kuinka käy, niin mä varmaan joudun tekemään kuin harjoitteluversion ensin. Että pahoitteluni siitä. Et nythän mulla on pääsiäinen tässä hyvin aikaa. Mä oon nimittäin isässäni kotona. Isäntä lähtee reenileirille. Mulla on hyvin aikaa sitten häpäistä itseäni livenä. Ja mä tuossa itse asiassa kyselinkin aiemmin, että minkälaista matskua te haluatte nähdä. Elikkä voidaan tehdä kynsihommeloisia tai tukkaa tai rastoja tai kahvitella tai ihan mitä vaan keksitään. Maalata, piirtää. Et mä kuitenkin tykkäsin, että siinä olisi joku tämmöinen oheistoiminto siinä striimin aikana, että ei ole vaan niin kuin pelkästään sitten puhuva pää täällä hillumassa. Ei muuta kuin heitelkää ideoita tuohon kommenttiboksiin, niin saadaan jotain kivaa kehiteltyä. Tai sitten Instagramissa, jos seuraat mua Instagramissa, että Tasku Amazoni, niin sieltä myöskin voi sitten laittaa vaikka viestiä tai jotain, niin katsotaan, mitä kivaa nyt kehitellään. Et varmaan tosiaan tuossa viikonlopun aikana sitten eka live. Pelottavaa. Joo, mutta tästä mun reuhkasta vielä. Siis reuhka. Mä oon siis kehittänyt ihan massiivisen hiuskriisi, eli mä en yhtään tiedä, mitä mä sille tekisin. Et toisaalta mun tekisi mieli leikata se ihan lyhyeksi, toisaalta mun tekisi mieli iskeä siihen rastakkiin, mutta mä en oikein tiedä, miten fiksua se on niin kesää vaste. Mä toisaalta haluaisin leikata sen, tai siis värjätä, koska tämä tumma osuushan täällä nyt on niin meitin omaa. Ja tää on siis niin sairaan liukasta, että tää ei niin pysy pussiskaan tää tukka. Et mä jopa mietin niin hurjaa temppua, että vaikka mä permanentin tähän. Se on ihan vaihtoehto. Mulla ei koskaan ollut permistä, vaikka olen ollut 15 vuotta kampaajana. Tai joo, siis 15 vuotta kampaajana, kyllä. Jotenkin tiedättekö, tämä kevät on semmoinen hiuskriisiaika. Aina tekisi jotain uutta mieliä ja haluaisi jotain uudistumista ja tälleen. En nyt tiedä sitten. Mutta jos 1000 tilaajaa tuleekin ennen kesää täyteen, niin tämä mun ongelma on niin kuin solved. Että sitten lähtee koko tukka. Ja sitten ei tarvitse kuule tukkaongelmia miettiä. Tuleeko teille keväällä tämmöisiä tukkakriisejä? Tai ylipäätään ulkonäkökriisejä?
Et musta tosiaan jotenkin tuntuu, että kevät on semmoinen, kun nämä oikein niin kuin eskaloituu nämä kriisit. Mutta nyt mä syön tuolla loppujalkaa lakkaa höpöttämästä. Ajattelin leikata mun tukka. En siis koko tukkaa, vaan noin sivusille. Otetaan ja päästellään. Eli karvat tuli kynittyä ja nyt sitten meikäläinen ottaa tästä ja lähtee ajelemaan kotia kohti. Tää kyllä käydä suihku, se on niin tuuhea olo, kun tota pikkupätkää on nyt niska täynnä. Kello on vartin yli 6. Ja päivä oli nopeasti ohi, oli kivaa, oli ihana nähdä Niinaa. Ja tosi kivoja juttuja oli hänelläkin tulossa, että nyt vaan pidetään peukkua pystyssä hänelle. Mutta nyt kamat kasaan ja sinne menee. Kuvasta voi päätellä, niin kotio on päästy. Mulla on suhteellisesti liipattu tukka, kun mä kävin tosiaan suihkussa äsken. Ja nyt mä täällä sitten järjestän noille meillä rapsuille vettä. Nyt kasvaa aivan törkeätä kyytiä. Mä näytän. Katsotaanpas. No isoja rapsuja. Saadaanko me vappuna ravarperipirkkaa? Täällä oli yksi sipuli ainakin tulossa. Jospa niitä olisi tulossa sit enemmänkin, kun nää täältä vaan saa elon puolella. Meillä on täällä taas mukava lämmi. Oliko 29 astetta, mitä mä katsoin, mutta ei tää nyt ihan ehkä niin lämmin ole. Se oli varmaan siis tuossa auringossa lämpötila. Mutta ajateltiin nyt vähän aikaa leiriytyä täällä pihalla, kun on niin kiva ilma. Niin. Jos vaikka tekis päivän... kiitos rakas. Siis päivän sanapelit, eli Wordle ja sitten toi sanuri. Sanuri on siis suomenkielinen vastine tälle samaselle Wordlelle ja se on pikkusen helpompi. Että jos ei toi englanti oikein taitu, niin sit me pelaa sanuria. Löytyy sanuli.fi. Mutta eipähän tässä. Ja tuossa kun saatiin syötyä, niin mä totesin, että yksi noita mun rastakarvoja oli pyörimässä tuolla lattialla. Ja se oli syöty puoliksi poikki. Että meidän rakkaat pirpanat on näköjään sitten ollut vähän asialla taas. Ja syöneet mun takkuani. Mutta mä sain sen korjattua suurin piirtein silleen niin kuin kuntoon, että mä takutin sen vaan niin kuin mahdollisimman tiiviiksi siitä kohti, mistä se oli jyrsitty, niin mä luulen, että se on ihan käyttökelpoinen nyt sitten kumminkin. Että semmoista tähän meidän ehtooseen. Että justiin saatiin syötyä välipalaa ja nyt sitten vapaata seurustelua tässä nyt vähän aikaa. Tässähän tää meidän päivä sitten menikin. Meikäläinen vetelee vetskut naamaan ja sit mennäänkin nukkuun. Semmonen my day tällä kertaa. Mut hei, oli kiva katsoa mun videon ja ota ihmeessä meitsin kanavaa tilaukseen, niin sä tuet tätä mun tubettajauraa nyt sitten eteenpäin. Ja miettikäähän sitä live-aihetta, että mitä kivaa keksitään, niin pistän mä toteutukseen ja meikäläinen vähän opiskelee aihetta, että miten semmonen nyt sitten mahetaan toteuttaa, mutta eiköhän me siitä hyvä saada. Me nähdään seuraavalla videolla ja oikein hyvää aamua, iltaa, yötä, mitä sä nyt ikinä satutkaan siellä sitten elää. Moida!